Moi! Hei, mennäänkö tänään uuteen Tivoliin? Se on koulussa. Me löytellään koulua. Joo! Hei, saako Sandy tulla mukaan? Ai Chatsi. Sandy. Ai ei, kuka? Sandy. Uusi oppilas. Kuka se on? Tämä. Hei Sandy. Hei Sandy. Sä oot vähän niinku mun poikaystävä Chatsi. Ai. No, ensinnäkään mä en oo poika. Joo. Hei, mennään nyt sieltä Tivoliin. Mulle tulee tää kylmä, kun mulla on vaan pelkkä kaulahuivi. Joo, mennään. Mikä mä nimi oli? Hei, mistä päin se tuolla? Ai tuolla, hei katsokaa. Joo. Mennään. Hei, tule nyt. Joo. Hei, tuolla se Tivoli on. Mennään nyt äkkiä. Joo, äitini on Hei, sieltä. katsokaa. Pääsemme ilmaan. Tuolla se on. Niin. Hei, ottakaa mua. Joo, mennään. Tuolla se on. Vihdoin Pääsemme perillä. ilmaiseksi, koska Niin. äitini on täällä töissä. Niin, tietysti. Moi kultaa. Pääsit ilmaiseksi tietenkin. Niin, tämä on onneksi meidän koulussamme. Niinpä niin. No, tervetuloa. Joo. Ai hei, Sabrina. Ai hei, Satsi. Kiva, kun sä tulit tänne. Joo, täällä on aika pitkä matka tänne. Oot sä sen ystävä? Siis se on mun poikkis. Ai jaa, sori. Toi on... Ota, kuka se olikaan? Se oli Chanji. Joku tällainen. No, Melkein sama nimi. Ota, voiko sinä jotenkin lyhentää? Anteeksi. Ei se mitään. Niin kuin sinun nimesi. Koska minä olen Chanji. no sano minua vain Siraksi. Onko se sinun lempinimisi? On, se on minun toinen nimeni. Kiva. No, mennäänkö me nyt vaikka kokeilemaan noita keinoja kahdestaan? Kahdesta mulle. Hei, mennään. Istuu alas. Miksi minun paino otetaan yksin? Mikä tämä paikka on? Moi! Moi, kuka sä oot? Mä oon... Stacy. Ai, mä oon Daniela. Hauska tavata. Mikä tämä paikka on? No tämä on Tivoli. Mutta tämähän on meidän koulussamme. Vai, kun mä oon aika uusi oppilas, niin mä en tiedä. Joo, tänään on Tivolipäivä. Ai, kiva. No, joo. Eikö mä siis oo tänään koulua? Ei. Kiva, koska mä en halua olla koulussa. Joo. Voinko mä olla sun kanssa? Mä en halua yksin. Joo. Tuo. Ai minne? No, seuraa mua. Okei. Mä saan sut kiinni pian. Etkä saa. Hei, hyppähän saman tien kyytiin. Tää keino on kyllä tosi kiva täällä Tivolissa. Ei hauskempaa vois olla. Jee, tää menee taas. Mä jumittuu aina. Niin juuri. Alkaa se vähän pullee. Hei, mä en oo läski. Mun rosetti tippu. No sit tippuu. Tää on liian läski. Me laihituttamaan. Mene tänne. Mäkin tuun. Jos mä nyt pääsen.
Oi, no. Mitä oksat satsi? Mä oon tavannut uuden ystävän. Ja me ollaan nyt best friendejä. Mä luulin, että me ollaan. Niin mäkin luulin. No, mä oon nyt tän ystävä. Moikka. Tuu. Niin just. Me ollaan niinku luotu yhteen. Ja ei revitkä sitä. Vähän sä oot ilkeä oikeesti. Mä en olis uskonut, että se olisi Kuule, anteeksi vaan. Tää on mun best friendi. Äläkä hauku sitä. Sekin idiootti. Tule. Siitä skuutte. Mä en olis voinut uskoa, että hän tekis noin. Niin hänen ainut ystävänsä. Stacey, tämähän voi tehdä noin. Voi Daniela, hän tekee noin aina. Hän on aina niin Mitä ilkeä. tapahtui?